Tervehdys Inderes TV:n katsojat. Taaleri julkaisi tänään toisen kvartaalin tuloksensa ja haastattelussa mulla yhtiön toimitusjohtaja Peter Rämsi. Tervetuloa haastatteluun. Kiitos. Toinen kvartaalihan oli, voisi sanoa ehkä tämmöinen välikvartaali, aika yllätyksetön kvartaali. Siellä on hankkeita taustalla, mutta luvuissahan tietysti nämä näkyy sitten aina vähän asteittain, kun pääomia kerätään ja sijoituksista irtaannutaan. Niin lähdetään vaikka toisen kvartaalin yleisestä kuulumisesta, että mitä kohokohtia tai miten vetäisit yhteen tämän toisen kvartaalin kehityksen? No joo, sä sanoit siinä aika hyvin, että ehkä ulkomaailmalle ei semmoisia suuria otsikoita saa, mutta tietysti tekemistä riittää. Ja kyllä se oli niin kuin tämän meidän strategian edistämistä kaikilla rintamilla, eli tässä meidän uusiutuvassa energiassa niin todellakin lisäsijoittajien hakeminen siihen, eli siellä on näitä niin sanottuja due diligence-prosesseja, jotka on aika työläitä, voi olla pitkiä, mutta me tietysti toivomme, että ne konvertoituu sitten tulevina kvarttareina niin sijoituksina rahastoon. Ja bioliiketoiminnassa mehän kerrottiin aika monesta asiasta, mitä siellä tehdään. Biorahasto tekee 4. sijoituksensa. Sitten siellä nyt tämän Joensuun biohiililaitosta, niin sitä valmistellaan tai sitä on rakennettu jo vuoden päivät ja tuotannon pitäisi alkaa tämän vuoden lopulla. Sen lisäksi me kerrottiin siihen biohiileen liittyen, että me perustettiin Kanadaan hankekehitysyhtiö tutkimaan sitä markkinaa ja katsomaan hankkeita siellä. Ja sitten nyt syksyllä pitäisi aloittaa VC-rahasto varainkeruunsa. Eli biossa tapahtuu yllättävänkin paljon. Kiinteistöpuolella niin siellä valmistellaan uuden suljetun rahaston lanseeraamista ja se pitäisi tapahtua nyt syksyllä. Ja Garantiassa niin pitkälti samaa varmaa toimittamista, mitä aikaisempina neljänneksinä nähty. Joo, no näinkin yllätykset tänään kvartaalilla aika paljon tapahtuu. Me lähdetään tässä vähän pureutumaan niihin tarkemmin. Me aloitetaan vaikka tietysti SolarWind 3 rahastosta, mikä on hyvin merkittävä tuottolähde teille. Nyt ei sulkemista ole tehty. Viimeisin sulkeminen tehtiin tuossa viime vuoden puolella. Miten sä sanallisesti kommentoisit sitä kysynnän kehitystä? Minkälaista sulkemista ehkä seuraavaksi olisi syytä odottaa? Vieläkö nämä tuotteet kiinnostaa ja mitä tärkeintä, vieläkö uskotte, että tämä 700 miljoonan tavoite on ensi vuoden aikana saavutettavissa? Joo, me sanottiin silloin aikoinaan, että me aloitetaan tuplata se edellinen rahasto, joka oli 350 miljoonaa ja edelleenkin se meidän tavoite. Me tiedetään, että se on korkea tavoite, mutta me laitetaan mielellään rima korkealle. Varmaan tämän niin kuin vuodenvaihteen tienoilla viimeistään tehdään sitten closing siinä. Tosiaan sanoisiko näin, että tämä varainkeruumarkkina on ollut haastava. Mun mielestä siihen nähden me on pärjätty aika hyvin, mutta se on paljon kiinni just nyt näistä DD:stä, että miten ne konvertoituu. Että mä en mene arvaamaan mitään, että pidetään kiinni tavoitteesta ja sitten katsotaan, kun lopullisesti rahasto sulkeutuu. Sehän sulkeutuu vasta lopullisesti kesäkuussa 2025, että sekin on hyvä muistuttaa. Onko tässä alkuvuoden aikana tai Q2 aikana tapahtunut jotain siellä sijoittajien toiminnassa, että kun tässä on aikaisemmin puhuttu siitä, että päätöksentekoajat on pitkiä ja nyt sijoittajat harkitsee ja tekee pitkiä due diligence-prosesseja, niin onko täällä näkynyt jotain aktivoitumista sijoittajien osalta? No ehkä marginaalisesti positiivisempaan suuntaan näiden pitkien korkojen laskun myötä. Että se on ehkä ainoa tämä, mutta kyllä se vaan niin kuin fakta on se, että semmoinen elekieli ei niin kuin kanna sit maalin, että kyllä me tiedetään, mitkä prosessit siellä on ja ollaan toiveikkaita sen suhteen, että ne sitten konvertoituu sijoituksiksi rahastoon. Vanhoista tuulirahastoista kerrotte, että siellä edelleen valmistellaan irtaantumisia, niin miltä siellä se irtaantumismarkkina tällä hetkellä näyttää? Toisin sanoen, mikä tietysti sijoittajia kiinnostaa, niin onko näistä oletettavissa vielä olennaisia tuottopalkkioita tässä lähiaikoina? Joo, mehän ollaan kirjattu siitä noin 14 miljoonaa tuottopalkkioita tuossa edellisinä vuosina. Tämä selviää nyt loppuvuonna, että miten se exit-markkina vastaanottaa tämmöiset tuulivoimalat, mutta tietysti siinä on tärkeää, että tämä on vähän eri juttu kuin puhutaan näistä uusista rahastoista, että nämä on ollut pitkään toiminnassa, siinä on tosi paljon dataa, me nähdään miten ne toimii, että se on aika transparenttia se itse kaupankäynti sitten, koska sulla on tavallaan assetti, jota voit niin kuin punnita ja ehkä tämä niin kuin energian hinnan poukkoilutus menneenä vuosina, niin se stabilointi siinä on tärkeä. Toki sehän on stabiloitunut vähän eri tasoille eri maissa, että Manner-Euroopassa on vähän korkeammat hinnat ja Suomessa tuntuu niin kuin vaan, että meillä on edelleen sitä volatiliteettia, mitä niin kuin odottaa saattaa, kun on suurempi määrä tai sähkön tuotannosta on uusiutuvaa, mutta syksyn aikana se selviää ja sitten kerrotaan sitä lisää, kun tiedetään, mutta ehkä niin kuin vaan hyvä muistuttaa, että se on erityyppinen tämä kuin
nämä uudet rahastot siellä on toiminnassa oltu ja se on niin kuin aika transparenttia sitten. Aivan. Mennään seuraavaksi kiinteistöjen pariin. Kerroitte, että suunnittelette uutta suljettua kiinteistörahastoa vielä tämän vuoden aikana lanseerattavaksi. Niin pystytkö pikkasen avaamaan, että minkälaisesta tuotteesta voisi mahdollisesti olla kysymys? No tässä vaiheessa mä en ehkä avaa sitä tuotetta sen enempää, että antaa heidän tehdä valmistelut ja sitten tullaan sillä ulos, mutta ehkä se pohjautuu vähän tähän ajatukseen silloin, mitä me viime vuoden marraskuussakin sanottiin, että tuossa on semmoinen 12-18 kuukauden ikkuna ennen kuin se lähtee normalisoitumaan tämä markkina ja nyt pitää niin kuin toimia, jos haluaa olla mukana siinä. Se ei tarkoita, että me nähdään, että tässä lähdettäisiin tämmöiseen nousu niin kuin samantyyppiseen boomiin kuin mitä me oltiin, vaan me tultiin niin kuin tämmöisestä ylihinnoittelusta markkinasta alihinnoiteltua ja nyt se normalisoituu. Ja siinä syklissä on kyllä hyvä olla mukana. Se pitää tehdä nyt ne valmistelut, jos me meinataan se rahasto pistää liikkeelle ja kerätä ne rahat. Tuosta ehdottomasti samaa mieltä, että nyt on tietysti sijoittajan kannalta huomattavasti parempi tilanne sijoittaa kiinteistöihin kuin vielä jonkun aikaa sitten, mutta varainkeruumarkkina on kuitenkin aika haastava tuolla kiinteistöpuolella. Se on nähty oikeastaan läpi teidän verrokkien, että siellä tällä hetkellä painetaan enemmänkin lunastuksille kuin nettomerkinnöille. Niin miten te uskotte, että te saatte sijoittajat mukaan tähän uuteen rahastoon? Tällainen kuitenkaan ensimmäisenä olet kaikista tunnetuin kiinteistörahastoista. Joo, sä varmaan ennen kaikkea mietit näitä avoimia rahastoja, että siellä on ollut näitä lunastuksia, mutta totuus on se, että kyllähän täällä on tehty kauppoja Suomessakin. Ruotsissa on ollut paljon aktiivisempi se markkina, eli tavallaan sieltä on niin kuin niitä ongelmapesäkkeitä joko jälleen rahoitettu tai sitten on tehty tämmöisiä rakenteellisia kauppoja, joilla niitä on tavallaan terveytetty sitä markkinaa. Suomessa on myös tehty aika paljon, mutta ne on tämmöisiä suljettuja rahastoja, että ehkä ne ei näy sitten tavallaan sinne suurelle yleisölle, mutta sitä kauppaa on käyty ja siellä on vieläkin niin kuin tavaraa markkinoilla, joka varmaan etsii kotinsa ja uskoisin, että onko Thaler sitten tunnettu samalla tavalla kuin muut, niin se on vähän niin kuin määritelmäkysymys just, että mekään ei tunneta kaikkia suuria ulkomaisia, jotka toimii täällä, mutta me lähdetään nyt siitä, että näiden meidän vanhojen verkostojen kautta niin lähdetään keräämään sitä varoja tähän rahastoon. Kiinteistömarkkinakaan ei ole niin kuin loputtoman suuri, että siinä on joku tietty kokokin, joka on niin kuin optimi tässä, että me ollaan aika niin kuin hyvin positioiduttu siinä. Näin nyt toki tietysti siellä kiinteistöluokkienkin välillä on selvää eroa kysynnässä ja tuottonäkymissä, mutta jäämme odottamaan mielenkiinnolla, että minkälaisen tuotteen päädytte sitten lanseeraamaan. Yes. Mennään seuraavaksi Garantiaa. Siellä koko markkinan tasolla asuntolainojen kysyntä on edelleen ollut varsin vaisulla tasolla läpi alkuvuoden ja tämä sama jatku tuossa toisella kvartaalilla. Garantia kuitenkin siellä takauskannassa nähtiin pientä kasvua asuntolainojen puolella, niin voiko tämän tulkita jonain varovaisena merkkinä siitä, että ehkä jotain pientä piristymistä olisi asuntolainojenkin puolella odotettavissa? No joo, kyllähän se korrelaatio meillä on siihen asuntolainavolyymeihin niin kuin aika selkeä ja ehkä juuri näin, että siellä on niin kuin nähty, että parina kuukautena on noussut ja nyt nämä viimeiset luvutkin on niin kuin näyttää sellaista orastavaa optimismia, että kyllä tässä on tämän tyyppisiä piirteitä, mutta pitää muistaa, että me ollaan hyvin matalalla tasolla vielä siellä ja meidän omalta kohdalta niin kysymys on aina kuitenkin siitä, että ollaan kurinalaisia siinä vakuutusten myöntämisessä tai takausten myöntämisessä, että se on ehkä se, jolla sitten pitkällä aikavälillä tehdään sitä tulosta ja erottaudutaan sitten eduksemme. Luottotappioiden osalta Garantian kehitys on ollut jälleen erittäin hyvää. Luottotappiot on ollut todella matalalla tasolla. Jos kerrotaan pankkisektoria, joka kuitenkin toimii samalla markkinalla, ottaa sisään samaa riskiä. Siellä jonkun verran nähty alkuvuonna luottokannan laadun heikkenemistä ja kasvavia luottotappioita, niin minkä takia tämä ei ole näkynyt Garantialla? No ensinnäkin pitää miettiä sitä Garantian takausvakuutussalkun koostumusta, eli 80% on asuntolainatakauksia ja toki siellä seurataan tarkasti niiden kehittymistä, mutta olet oikeassa, että meillä on ollut kurinalainen tämä meidän takausten myöntäminen ja ollaan pysytty siinä läpi syklien. Yrityslainapuolella niin ei toistaiseksi ei ole ollut, että varmasti se niin kuin jää nähtäväksi sitten, että miten se kehittyy, mutta mehän seurataan sitä jatkuvasti, ollaan yhteydessä asiakkaisiin, niin
niin ehkä siinä ainoa positiivisena merkkinä noin niin kuin pankeillekin päin varmasti on se, että korkotaso on nyt laskemassa päin, niin se pikkasen antaa niin kuin odottaa, tai se ainakin helpottaa kriittisempien lainanottojen kohdalla, mutta tosiaan meillä se on toistaiseksi tilanne tämä ja hyvä näin, että se osoittaa sen, että ollaan oltu kurinalaisia. Siirrytään seuraavaksi teidän sijoitustoimintaan. Kerroitte nyt, että täytyy ihan paperista lunnata, suunnittelette mahdollisesti kansainvälisen biohiilen tuotantoa ja olette perustanut tätä varten kehitysyhtiön Kanadaan. Joo. Niin, onko tässä nyt kyse näistä ensimmäisistä biohankkeista, mitä mahdollisesti omassa taseessa tehdään, ja avaatko vähän yleisemmin tätä kyseistä suunnitelmaa? Joo, siis se on hankekehitysyhtiö. Tässä pitää olla aikaisin liikkeellä. Nämä on todella pitkiä prosesseja. Tämmöinen hankekehittäminen, mehän ollaan hankekehitetty uusiutuvassa energiassa vuosia. Aloitettiin itse asiassa koko meidän toimintahan alkoi hankekehitysprojektilla. Että tämä on sitä, että totta kai ne on tosi pieniä askelia ja kulut nyt ei sinänsä häikäise tässä, mutta se on välttämätön pakko, jos sä haluat tehdä ja se biohiilen tiimoilta, niin tietysti se raaka-aine lähde on lähellä siellä, että se on se syy siihen, että sitten tulevaisuudessa kerrotaan lisää sit, kun on aihetta kertoa, mutta meidän mielestä se oli aiheellista kertoa tästä, koska se on kuitenkin meillä niin kuin iso askel ja se on uudessa markkinassa. Viimeisenä myitte Aktian osakkeita tässä kvartaalilla, mikä itse asiassa johti myös pienen teknisen raportointimuutokseenkin, järjestelitte segmenttiä uudestaan, niin avaatko vähän, minkä takia näitä osakkeita myytiin, oletteko te irtoamassa Aktian omistuksestanne? No joo, ehkä se niin kuin näyttäytyy suurempana asiana, koska se johtaa tämmöiseen nimenmuutokseen, mutta me saatiin nämä osakkeet osana sitä kauppahintaa, kun myytiin varainhoito. Ja lähtökohtaisesti nyt kun me uudistettiin tämä meidän strategia, niin me haluttaisiin sijoittaa sellaisiin kohteisiin, jotka on niin kuin kestävän kehityksen ja tämän vaikuttavuuden osalta etulinjassa. Että se on se tavallaan, että kierrätetään sitä rahaa siinä. Että siinä Aktia-yhteistyöhän on toiminut erinomaisen hyvin ja se tulee jatkumaan sellaisenaan, mutta se ei välttämättä vaadi sitä, että meillä on pieni osuus omistuksessa. Hei, kiitoksia paljon Peter haastattelusta ja tsemppiä loppuvuoden hankkeisiin. Kiitos.